No niin, oikein hyvää huomenta ja tervetuloa taas jälleen VSP Digitorstain pariin. Monilla taitaa olla nyt talviloma ja tästä saa sitten hyvän aamukahvihetken sitten lomille ja pääsee sitten starttaamaan päivää. Ja terveisiä kaikille, minä olen Kupiaisen Riki ja toimin täällä VSP:llä tuotepäällikkönä ja olen sitten päävetäjänä tässä Digitorstain webinaarisarjassa. Tänään paneudutaan hieman tietoturvalliseen kirjautumiseen ja pääsyyn, eli käydään asioita läpi monimenetelmäisen todennuksen parissa sekä ehdollisen pääsyn osalta. Tämä on hyvinkin tärkeä asia ja isoimpia tietoturvaboosteja voisi sanoa, mitä yrityksessä ehkä tällä hetkellä Microsoft 365-ympäristössä voi saada. Eli valtavan iso boosti tulee tasolle näistä ominaisuuksista ja nämä on ehkä ne tärkeimmät, mitä suosittelen itse tällä hetkellä meidän kumppaneille ja asiakkaille sitten, mitä ominaisuuksia sitten lähtisi ensimmäisenä tuolta sitten parantelemaan ja ottamaan käyttöön, kun halutaan tietoturvaa vähän parannella. Varsinkin kun hyökkäyksiä tulee tuolta sähköpostia ja muun maailmasta hyvinkin paljon nykyään. Ja hypätään suoraan aiheeseen, eli mikä on monimenetelmäinen todennus? Eli yleisimpi sana, mitä myös käytetään paljon viljellä, on Multi-Factor Authentication, on virallinen nimi, ja MFA on lyhenteenä, mitä yleensä käytetään. Ja itsekin sitten viljelen tuota MFA-sanaa, ja myös saattaa olla tuttu Two-Factor Authentication, eli se on toinen lisätunnistautumistapa, eli puhutaan vähän eri termeillä, mutta multifaktoria käytetään lähinnä sen takia, koska on useita erilaisia tapoja tehdä tuo tunnistautumisen lisätarkistus. No mikä ihme on MFA? No meillä on perinteinen tunnistautuminen järjestelmään, eli käyttäjätunnus ja salasana. Ja sen jälkeen kun ne on syötetty, niin päästään järjestelmään kiinni. Mutta se ei enää välttämättä oikein riitä. Eli vaikka te olisitte tietoturvan piirissä ja olisi kaikki turvassa, niin se teidän sama tunnus ja salasana, mitä on käytetty, niin onkin saattanut olla jossain muualla käytössä. Eli se onkin ollut jossain muussa palvelussa, olette laittanut teidän työsähköposti sinne ja salasanan ja sieltä toisesta palvelusta vaikka vuotaakin yhtäkkiä tietokanta, jolloin te hakkeri tai joku muu rikollinen sitten saakin pääsyn teidän tunnukseen ja salasanaan, jolloin sehän tarkoittaa sitä, että tämä rikollinen pääsee sitten kirjautumaan teidän tilille. Ja mitä me pystytään estämään se, että vaikka on tiedossa teidän tunnus ja salasana, niin silloin tulee käyttöön tämä Multi-Factor Authentication. Ja tämä on nykyään niin sanottu perusoikeus, eli Multi-Factor Authentication saa määritettyä mihin tahansa tiliin. Eikä vaadi oikeastaan edes nykyään lisenssointia, eli sen saa käytännössä admin-tileihin ja muihinkin, vaikka niissä ei olisi lisenssiä, ja onkin myös suositus. Eli MFA saa nykyään kaikkiin. Siinä on muutamia lisäominaisuuksia sitten, mitä saa maksulla, mutta MFA perusominaisuuksineen on täysin ilmainen ja niin sanottu perusoikeus jo. Ja se toimii niin, että kun me tunnistaudutaan sillä käyttäjätunnuksella ja salasanalla, niin katkaistaan se kirjautumisyritys ja vaaditaan jonkinasteinen lisätarkistus. Ja näitä lisätarkistustapoja, eli näitä tunnistautumistapoja on hyvin paljon erilaisia. Eli meillä on käytössä kertakäyttöinen numerokoodi, eli järjestelmä keskeyttää kirjautumisen ja lähettää teille vaikka tekstiviestin. Tai Microsoftilta tulee puhelu, ja kun vastaatte puheluun, niin se kertoo teille se numerokoodi, mikä sitten syötetään kyseessä olevaan ikkunaan, ja sen jälkeen pystytään tunnistautumaan. Ehkä yleisin tapa tällä hetkellä, mitä itse suosin ja käytän, on tuo mobiilisovellus, eli Microsoft Authenticator. Sitä voi käyttää kahdella eri tapaa, eli siihen saadaan myös tuo vaihtuva numerokoodi, eli tietyn sekunnin välein numerokoodi vaihtuu, jolloin sitten se syötetään aina kyseiseen ikkunaan, jolloin sitten päästään kirjautumaan. Tai mobiilisovelluksesta löytyy myös tämmöinen ilmoitusikkuna, eli sieltä pomppaa ikkuna teidän puhelimeen, että olet yrittänyt kirjautua tällä tilillä, oletko se sinä vai etkö se ole sinä, hyväksy kirjautuminen tai hylkää. Ja tämä Microsoft Authenticator-ohjelma, se on ihan ilmainen ohjelma, sen saa ladattua Android-puhelimiin sekä iOS-laitteisiin ja muihin. Eli onnistuu kyllä
molemmille. Sekä on sitten vielä Authenticator-sovelluksia kolmannella osapuolilla, joihin pystytään sitten esimerkiksi liittämään. Sen lisäksi meillä esimerkiksi on vielä Authenticator-laitteita, eli tuossa kuvassa näkyy tuonne Jupicon laite, mitä voidaan myös käyttää, eli jos meillä on joku käyttäjä tai tunnus, ei haluta käyttää tai jollain tietokoneella vaikka monta käyttäjää tai sitten vaan ylipäätään halutaan käyttää laitetunnistautumista, niin voidaan käyttää esimerkiksi tämmöistä Authenticator-laitetta. Ja miten se toimii on käytännössä, että se on joko NFC:llä yhteydessä vaikka puhelimeen tai koneeseen, mistä se kirjautuminen tehdään, tai sitten se voi olla suoraan vaikka koneessa kiinni. Ja tuossa tuo Y-kirjan näkyy, niin se toimii käytännössä nappina, eli siihen pistetään sitten vaikka sormea ja hyväksytään sillä, että kirjautuminen olen minä ja tämä on ok, eli jos halutaan laitetta käyttää. Mutta tuo mobiilisovellus on yleisin, koska se on ihan ilmainen ohjelma ja melkein jokaisella on se oma työpuhelin, niin se on hyvä siihen sitten parittaa. No jos sitten käydään vähän läpi, että miten tämä itsessään niin esimerkki tämä niin tunnistautuminen tapahtuu, niin me tehdään se kirjautuminen sillä tunnuksella ja sen jälkeen salasanalla, niin kirjautumisyritys keskeytetään, eli lyödään niin kuin jarrusta vähän, että hetkinen, mitäs nyt tapahtuu, ja sen jälkeen tässä nyt kuvassa näkyy esimerkki mun puhelimesta, että se ilmoittaa, että IT-palvelu Oy, riki@itpalvelu.fi, hyväksytäänkö kirjautuminen, estä tai hyväksy. Ja tästä mä nyt sitten voin päättää, että jos se nyt keskellä yötä 3 aikaa piippaa yhtäkkiä puhelin, että haluatko kirjautua sisään, niin siinä voi vähän aikaa raapia päätä, että hetkinen mikä juttu, että ei ehkä nyt kannattaisi hyväksyä tätä kirjautumista. Tai klassisia tapoja on se, että ollaankin menty jonnekin palveluun, kirjauduttu sisään, ja sitten yhtäkkiä alkaa puhelin hirveästi piippaamaan tätä. Siinä vaiheessa tajutaan, että hetkinen, nyt taidettiin klikatakin jostain vähän väärin. Eli sieltä tuli suoraan hyökkäysyritys, mutta se hyökkäysyritys on keskeytetty, koska se vaatii tämän lisätunnistautumisen. Mutta jos ei meillä olisi ollut tätä, niin kyseinen rikollinen olisi päässyt suoraan meidän järjestelmän kiinni ja pystynyt siellä sitten tekemään pahoja. Eli aika paljon näitä tunnuskalasteluyrityksiä tulee sähköpostilla, ja niitä nyt esimerkiksi viime vuonnakin on useampia tapauksia nähty. Eli se on aika helppo tapa kalastaa, että tehdään tutun näköinen kirjautumisikkuna tai hyvän näköinen sähköposti ja mennäänkin siihen syöttämään tunnukset ja sitten käy huonosti. Niin tämä esimerkiksi keskeyttää sen, että se rikollinen ei pääse kirjautumaan ja sitten me voidaan tehdä vaikka sen jälkeen toimia, nollata salasana tai muu, jolloin sitten päästään siitä. Ja sitten myös jos tämä MFA on käytössä, niin Microsoftin suositus itse asiassa on se, että ei enää vaihdella käyttäjäsalasanoja vaikka 3 kuukauden välein tai kuukauden välein, vaan laitetaan yksi hyvä salasana pelkästään sille palvelulle, missä on pitkä salasana, tehokas salasana, mikä on teidän päässä. Ja silloin kun teillä on se hyvä pitkä salasana plus sitten tämä MFA, niin ei ole syytä enää vaihdella niitä salasanoja, eli saattaa jopa tulla elämä vähän helpommaksi. Ja sen jälkeen tästä kun klikataan hyväksy, niin mä pääsen järjestelmään sitten kiinni. Nyt mä voisin ihan näyttää käytännössä, että miten se tapahtuu. Eli otetaan täältä selain, ja mä demoin nyt tässä samalla myös tätä company brandingia. Se kuuluu tuohon samaan sitten, kun mennään tuohon ehdollisen pääsyyn, niin samaan lisenssiin. Eli millä tavalla toimii company branding on se, että tässä meillä on nyt näkyy ihan perinteinen tämän hetken Microsoftin kirjautumisikkuna, eli siellä on tuommoinen hieman värikäs tausta ja sitten kirjautumisikkuna, missä lukee tunnus tai syötetään tunnus tähän ja sen jälkeen pyydetään salasana. Mutta tässä tapauksessa, kun mä klikkaan tuota meidän IT-palvelun tunnusta, niin järjestelmä tunnistaa, että hetkinen, täällä on company branding takana, eli brändäys on tehty, jolloin vaihdetaan tätä kirjautumisikkuna tälle yritykselle brändätyksi. Tämä esimerkiksi parantaa tietoturvaa aika selkeästi, että voidaan meidän käyttäjille kertoa ja näyttää, että meidän ympäristö näyttää tältä. Jos se näyttää esimerkiksi tuolta äskeiseltä, niin sitten kannattaa miettiä, että onko se muuten meidän kirjautumissivu, koska aika paljon yritetään feikata näitä Microsoftin kirjautumissivuja, ja se on esimerkiksi iso ongelma sitten, että mennään siihen syöttämään ne tunnukset, koska luullaan, että se on se perinteinen Microsoftin kirjautumisikkuna, mitä meidän yrityksessä on ollut käytössä. Ja tämä on myös estetty, että tätä ei kovin helposti pysty sitten kopioimaan sitten mistään lähdekoodeista tai muista näitä taustakuvia. Eli tähän saa vaihdettua taustakuvan, sitten saa esimerkiksi yrityksen logon, mikä näkyy tuossa VSP-logo, ja sitten saadaan esimerkiksi tervehdysviesti tänne alakenttään, että tähän voidaan pistää vaikka, että tämä on meidän organisaatioportaali, jos se kuuluu organisaatioon, niin VEX. Ja tällä me saadaan tieto siihen sitten, että miltä meidän ympäristö näyttää ja käyttäjät ovat sitten valveutuneita senkin mukaan.
Nyt mä syötän mut Salasan tänne. Ja mitä tapahtuu? Sisäänkirjautuminen aika katkaistiin. Otetaan uusi kirjautuminen. Ja nyt tulee autentikaattoripyyntö. Ja mulla täällä puhelin hyppää esille ja kysyy, että hyväksytäänkö kirjautuminen. Ja minä täältä sitten painan, että hyväksy, ja puhelin vielä tarkistaa mun naaman ja ilmoittaa, että hyväksytty, jolloin kirjautuminen jatkuu ja pääsen tähän ympäristöön sitten kiinni. Ja täältä nyt sitten pääsen tekemään niitä töitä, mitä olisin aina sitten päässyt tekemään. Mutta meille tuli tämmöinen ylimääräinen steppi tähän väliin. Jos teillä on taas työpöytäsovelluksia asennettu, Outlookia, Wordia, Excelia, Teamsia ja tämmöisiä, niin tietokoneella ne kysytään käytännössä kerran, tai kun tiliä lisätään, niin sen jälkeen se merkkaa sen laitteen jo vähän tunnetuksi, jolloin ei tarvita niin useista tunnistautumista. Eli joka kerta, kun avaa tietokoneella Outlookin, niin ei tarvitse tuota tunnistautumista tehdä. Mutta jos tullaan esimerkiksi selaimesta tai uusi kirjautuminen ei ole juuri tehty mistään hetkeen, niin silloin vaaditaan sitten tämä lisätunnistautuminen. Ja nyt mä pystyn täällä sitten toimimaan tai tekemään mitä minä haluan. Mutta tunnistautuminen on tehty ja järjestelmä tietää, että se oli minä. No, sitten hypätään tuohon seuraavaan asiaan. Eli meillä on täällä sitten ehdollinen pääsy. Ja esittäkää sitten ihmeessä kysymyksiä tuohon MFAhan liittyen tai muuhun, niin vastailen sitten niihin vielä parhaan mukaan. Mutta tässä lyhykäisyydessään, miten MFA toimii. Ja sitten meillä on tämä ehdollinen pääsy. Siitä käytetään sitten taas nimitystä Conditional Access, eli CA on myös lyhenne, mitä saattaa joskus jossain näkyä. Niin se vaatii sitten jo lisenssointia, mutta esimerkiksi tämä Business Premium-paketti, mikä on nyt tosi yleinen paketti tällä hetkellä, niin sisältää jo tämän ominaisuuden, eli sen component branding ja myös tämän ehdollisen pääsyn. Nämä lisenssit voi myös sitten ostaa erikseen tuon Azure AD-lisenssin. Ja niistä, jos on kysymyksiä lisenssoinnista tai muusta, niin yritysmyynti@vsp.fi tai sitten voi olla suoraankin meidän myyjiin jo esimerkiksi yhteydessä, niin saan sitten selvyyttä kyllä lisenssoinnista, että mitä mikäkin sisältää. Ja miten tämä sitten taas toimii on se, että tämä ehdollinen pääsy sallii tai estää palveluiden käyttöä, kun meillä joku tietyt ehdot täyttyy. Eli järjestelmä jo käy niin sanottuja ehtoja tuolla läpi ja sen mukaan tekee sitten päätöksiä, mihin suuntaan me ollaan sitten menossa tämän kirjautumisen tai palvelun käytön kanssa. Ja se on ihan selkeää lisäturvaa ilman, että me oikeasti vaivataan niitä käyttäjiä. Tämä on mun mielestä tosi tärkeä pointti, koska silloin me saadaan tehostettua meidän tietoturvaa meidän ympäristössä, mutta selkeästi me ei vaadita mitään toimia meidän käyttäjiltä. Eli nyt esimerkiksi tuo MFA selkeästi vaatii käyttäjältä, että sillä pitää olla se sovellus, se pitää tehdä se tunnistautuminen, mutta Conditional Access, niin me tehdään tuolla taustalla tiettyjä kriteereitä, tiettyjä ehtoja, mitkä sitten sallii tai estää tai pääsee käyttämään jotain tiettyä palvelua tai tiettyjä asioita tuolla teidän Microsoft 365-palvelussa. Ja tämmöisiä tyypillisiä ehtoja, mitä me saatetaan esimerkiksi käyttää, on esimerkiksi nimetty lokaatio, eli me voidaan yrityksen konttorit merkata, että tämä on tuttu lokaatio. Eli nyt esimerkiksi tässä tapauksessa, kun mä olen VSPn Rauman konttorilla, niin mulla on nimetty lokaatio täällä käytössä. Eli jos mä kirjaudun mun henkilökohtaisella tunnuksella, eli riki.kupiainen@vsp.fi, niin autentikaattori kysyy mut mitä. Eli se riittää, että kun mun laite ja minä olen täällä VSPn tiloissa, niin mulle riittää pelkkä sähköpostiosoite ja salasana. Eli tiedetään, että jo niin kuin järjestelmä tietää, että nyt ehdot täyttyy, että Riki on VSP Rauman konttorilla, joten annetaan kirjautuminen tulla läpi suoraan. Eli ei turhaan sitä autentikaattoria käytetä. Mutta taas, jos mä menen tuolla maailmalla, olen vaikka asiakkaalla tai kotona tai jossain, niin sitten multa vaaditaankin kirjautumiseen tuo autentikointi. Eli voidaan näppärästi tehdä tämmöisiä tiettyjä lokaatioita. Ja sitten myös lokaatiolla voidaan käyttää vaikka estoja. Eli mä voinkin estää esimerkiksi tietyiltä tunnuksilta tai kaikilta tunnuksilta, että näihin ei pysty kirjautumaan kuin Suomen rajojen sisältä. Eli jos tulee ulkomailta kirjautuminen, niin automaattisesti estetään. Joko ne estetään kokonaan, tai sitten niille estetään vaikka MFA, tai pitää olla jotain tiettyjä kriteereitä siihen. Mutta tiedän, että tapaukset on tiettyjä tunnuksia alueita, niin
Suomi on rajana, eli heti kun IP-osoitteet viittaavat johonkin muuhun maahan, niin estoa pukkaa. Tietysti jos on organisaatiossa paljon reissata ulkomailla, niin se voi olla vähän haasteellista, että sitten tarvitsee tehdä tiettyjä puhkaisuja esimerkiksi tietyille käyttäjille. Mutta esimerkiksi tämä Conditional Access antaa mahdollisuuden sille, että voidaan osalle käyttäjille antaa oikeuksia ja osalta sitten ottaa pois. Ja sen jälkeen esimerkiksi voidaan myös tunnistautumisen lisäehdoksi ottaa yrityksen laite. Eli ensi viikolla esimerkiksi kun puhutaan sitten Intunesta ja laitehallinnasta, niin tämä tulee hyvänä sitten mukana siinä. Eli me voidaankin myös käyttää sitä, että sulla pitää olla yrityksen tunnistettu laite, eli järjestelmä tunnistaa, että nyt sulla on meidän yrityksen kone, jolloin sä pystyt kirjautumaan siihen palveluun, mutta jos taas sulla ei ole konetta, eli kirjaudut vaikka kotikoneelta, niin sä et pääsekään siihen järjestelmään. Eli se tunnistaa, että nyt ei ole tuttu laite. Että vaikka sulla on tunnukset ja autentikaattorit ja kaikki, niin kotikoneelta sinä et kirjaudu. Eli jos vaikka ruvetaan pikkuhiljaa, kun sitä dataa alkaa olemaan siellä Teamsissa ja SharePointissa ja muussa, niin ajatellaan tämmöistä niin sanottua data loss preventionia, eli data ei häviä sieltä palvelusta väärin laitteisiin tai muuhun, niin me voidaan esimerkiksi estää se kirjautuminen muilta kuin yrityksen omilta laitteilta. Eli vaatii sen, että taso pitää olla, että laite on tunnistettu. Tai sitten esimerkiksi me voidaan tehdä niin, että tunnistautuminen on tuo laite, ja sitten jos ollaan tuolla tunnistetulla laitteella ja vaikka sitten tuolla nimetyllä lokaatiolla, niin kaikki menee suoraan läpi, mutta sitten esimerkiksi muuten voidaan käyttää vielä lisätunnistautumisia. Ja tämä on hyvin joustava, näitä pystyy sitten keksimään sitten, siellä on hyvin paljon erilaisia vaihtoehtoja, eli sitä pystytään yritykselle vielä myös räätälöimään. Sitten esimerkiksi yksi, mitä tiedän, on pikkuhiljaa tullut, eli kun noita kumppaneita alkaa tulemaan noihin Teams-ryhmiin ja muihin, niin me voidaan esimerkiksi pakottaa, että kun meidän omassa organisaatiossa MFA on käytössä, eli tämä monimenetelmäinen todennus, niin me myös pakotetaan sen vieraille. Eli jos vierailla ei ole MFAta käytössä, niin hänelle ei ole asiaa meidän esimerkiksi Teamsiin. Tai sitten tiedän esimerkiksi tapauksia, että voidaan ajatella, että dataan pääsee käsiksi siltä yrityksen laitteelta, mutta taas portaalin, eli tämän, mihin äsken kirjauduttiin, niin se estetään suoraan niin kuin kokonaan. Eli sinä et pääse sinne portaaliin kuin vaikka nimetystä lokaatiosta tai tietyllä laitteella. Eli silloin niihin pilvipalveluihin suoraan vaikka selaimella niin ei pääse, tai ei ole suomaa laitetta. Tai joku tietty sovellus. Tiedämme, että vaikka SharePointia pelkästään tai Teamsia on esimerkiksi estetty suoraan ihan vaan sen datan takia, että siellä voi olla yrityksen tärkeät dataa, niin ajateltu, että me halutaan nyt estää tämä. Eli miten me saadaan vielä siihenkin tuotua sitten niin kuin ehto siihen väliin, että kirjautuminen estetään. Ja mulla on tästäkin nyt sitten vielä demo. Ja otetaan täältä nyt, nähdään tuo, eli me kirjauduttiin sillä rikitilillä, niin se meni ihan heittämällä läpi. Mutta jos me nyt otetaankin tähän vielä toinen tili, eli otetaan kioskitili. Ja mulla on tämmöinen kioskitili ja se tunnistaa taas, että on meidän demoportaali. Ja nyt jos mä kirjoitan tällä kioskitilillä sisään, niin mitä tapahtuu? Palvelu ilmoittaa, että et pysty käyttämään tätä juuri nyt. Eli sisäänkirjautuminen onnistui, mutta se ei täytä tiettyjä ehtoja, jolloin palvelu ei päästäkään. Eli tässä tapauksessa oli estänyt sen, että kioskitileiltä tätä ei käytetä kuin tietyssä laitteessa. Ja nyt kun mä kirjaudun mun demokoneelta selaimella, niin tuo järjestelmä nostaa kädet pystyyn ja sanoo, että hetkinen, nyt ei ehdot täyttynyt. Ja yritys katkaistiin automaattisesti. Ja nyt se ehdottaa, että kannattaisiko ottaa järjestelmävalvoja yhteyttä, joten mitä voitaisiin asialle tehdä, että mikä syy on, miksi on estetty, tai sitten ihan tahallaan oikeasti selkeästi datan lossin takia yleisesti estetään suoraan, että tänne ei vaan pääse. Ja sitten ollaan ilmoitettu henkilökunnalle, että näihin ei tule pääsemään ulkopuolisilta. Ja sitten mä voin kirjautua sen ulos ja kokeilla vaikka toista tiliä, jolloin mä voin tähän sitten ottaa vaikka tuon rikitilin ja kirjautua sillä, joten taas täältä tulee MFA-pyyntö. Ja minä sitten sen MFAn täältä hyväksyn ja näytän naamani vielä puhelimelle, jolloin tällä tilillä mä taas pääsin kirjautumaan sitten taas normaalisti tilille. Eli toimii hyvinkin joustavasti ja näppärästi. Tässä meidän demot ja asiat tältä päivältä. Tämä on hyvin laaja asia, varsinkin tämä ehdollinen pääsy tai conditional access. Että tätä hyvinkin pitkälti aina yrityksille sitten räätälöidään ihan sen mukaan, mitä sitten yritys haluaa.
ja minkä tyyppiset. Yleensä keskustellaan sitten vähän riippuen ympäristöstä, että missä sitä dataa on ja minkä tyyppistä, ja halutaanko sitten vaan esimerkiksi käyttää näitä nimettyjä lokaatioita vai minkä tyyppistä, että saadaan sitä tietoturvaa, mutta sitten saadaan sitä helppoutta siihen myös.